Täällä on ihmiset hiki. Vai laskeeko lasulla sokerit? Ajoin ruohoa tuossa vähän jo pihaa. Huhhuh. Mitä ne puhuu lämpötiloista täällä ulkoa? Vittu, täällä on mitä parhain keli. Ei ainakaan liian kylmä. Huhhuh. Pitäisikö illalla lähteä lyömään golfpalloa? Katsotaan, mitä tästä vielä illaksi kehkeytyy. Nyt täytyy ottaa parit. Karjala. Ei vittu, kohta louksuu. Spermaa taas saatana mennä täällä. Jos joku siellä kyselee, missä Matti on. Siellä on pöyhät toiminut, että on joutunut kuulemma ketjuun siihen vaihtelemaan. Vähän väliä se rissaa, saatana. Oh, tällaista. Kello on jotain, olisiko 5 kohta? Joo, siellä meni paikallisessa seuraajan talolla, niin touhu tässä perkele äkkiä meni 3 tuntia, vaan milloin mä menin sinne. Joo, pitäis se silloin lähteä tätimiehen kanssa lyömään golfpalloa. En oo vittu varmaan 5 vuoteen koskenut golfmailaa. En muista, on tässä saatanan kauan. Pellolle ihan vaan huvikseen. Kaljat on pakkasessa varttumassa iltaa. Tehdään mitään, juu ruoho on taas kasvanut. Melkein joutuu viikon välein ajaa, ettei pääse liian pitkäksi. Tuosta jo pyyhkäsin saatana sellainen 54 ehkä. 34 jotain, 24. Mikä on ihmiset neliö? Onko se metri kertaa metri? Tai sehän voi olla ihan mitä vaan. Miettikääpä sitä. Ei tässä nyt muuta. Toinen veljäs on tulos Lapista, oli ne Rovaniemeli, vissiin 2 tuntia sitten. Tuli jotain päivitystä, tonne vissiin yöksi tulos sieltä pois. Ainakin. Lapin retkeltä. Pilkkisaappaat toimii kesälläkin hienosti. Sopivan väljät ja ainakin ajaa ruohoon, niin emme sukat paskaannu. Rampakin on uimassa. Eli kylillä ei ole paikalla. Ruttua haudassa. Se siitä. Ei täs hieno kesäkeli tässä ja iltaa yötä kohden. Näin. Ei tän nyt keksi muuta teille lässytettävää. Otetaan muuten, jossain vaiheessa otetaan sitten videota tota noin 360 astetta vai miten se menee. Eli panoraama video. Siitä sitten tulee erikseen unboxausta ja muuta. Katsotaan ensi viikolla ehkä. Mutta nyt lopetetaan tää lässytys taas tähän ja aijaa, kun vatsa on niin pömpöllä. Kattokaa. Ihanasti ja tissit on valahtanut johonkin kainaloon ja näin se menee. Ei tässä olla 20 kumminkaan. Mutta jatketaan.